Sillä pitkään kaivata kuule siellä. Me Palataan palataan asiaan, annan käyntikortti, hyvä. No kuule niin kuin on tullut jo esille, sä olet vielä kova tanssissa kävijä. Mikä heillä on sinun lempitanssi, onko tango, valssi, kumppani? Valssi ehdottomasti. Valssi? Hyvä. Mahtavaa. Sehän on sellainen perinteinen hyvä. Kyllä. Joo. Taittuuko sulta pasotolle? No ei. Joo, eihän ne olekaan semmoisia. Ei mullakaan. Kerran yritin ja lonkka meni ja sen jälkeen siihen meni. Jos sä lauleskelet teillä ja liikut, Kyllä. teetkö sä niitä yhtä aikaa vai erikseen? Erikseen, mielellä erikseen, karaokealla. Karaokeella, mahtavaa. Ja liikunnallinen ihminen olet, niin kuin sen näkeekin. Joo. No niin kuin näitä oli kun puhetta, vielä kysyn loppuun tästä heillä luottamustoimistakin, sillä riittää, sä olet meidän tietojen mukaan, niin kuin puhuttiin, puheenjohtajuuden lisäksi Lapinpiirin hallituksen jäsen, valtakunnallisen keskusjärjestön ja Valtuutettu olen, ei vailla valtuutettu. voi hyvänen aika, ja vielä Lapin hyvinvointialueen vanhusneuvostossakin sä olet vielä. Olen Tornion edustajana siellä. Missä vaiheessa sä ihmettelen niillä, että sä käyt siellä juoksemassa ja laulamassa ja kerhoilemassa? No kyllä täällä jääpi väliin jotakin. Vähän jää, mutta kalenteri on täysin. No 60 menoa on ensi vuodellekin jo vastaan. Jaha, no niin. Eikö se ole 365 päivää? Onko siinä vielä? On, kyllä siinä on vielä vapaata. Jos tulet meille sitten vielä humauttelemaan, laitetaan tulle muutama työvuoro siihen. Vielä mahtuu. Mahtuu vielä. Kysyn vielä, että minkälaisena avautuu Tornion eläkkeensaajien 60-vuotisjuhla 10 vuoden kuluttua? Mitä uskot silloin olevan? Kuule, niin toivottavasti minulle puheenjohtaja aina, kun on 90. Mistä sen tietää, kun vaikka pohjapallo rävisee siellä? Toivottavasti, että tämä on kuule vireää toimintaa ja ihmisillä on yhtä hauskaa kuin meillä tällä hetkellä. Mahtavaa. Tällä voisi antaa aplodit minun mielestä tälle. Sitten otamme vielä tähän, psykologit ovat tänne laittaneet nämä pakolliset matematiikkakysymykset. Vastaa ihan 3+3. 6. Mahtavaa, 10 - 8. 10 - 2. 2. Eikö me tavallaan ei tämä menee ja viimeinen sitten 152,8 kertaa 0. Saksaksi voisit sanoa. Ei nyt tuu heti mieleen. Ei mullakaan, anna tietää. Kuka näitä tietää? Eivät tätä psykologit. Sitten Eila, jatkapa lausetta loppuun. Täydentävä lause. Jos olisin eläin, olisin Kissa. kissa. Se tuli niinku apteekin hyllyltä. Katsotaan, että mitä antaa psykologit. Joo, kissalla ihan hyvä, pistä supikoilla olisi tullut paremmin. Autiolle saarelle ottaisin mukaani. Sanokaa niin sulle, kenet minä ottaisin. No sano. Mati. Matti. Mahtava. Onko Matti täällä? Ei. Joo. Sillä minä otan. Se on hyvä Matti. Matti on aina hyvä silloin, kun siellä olet kukkarossa. Tiedätkö meillä, mitä minä olen? No. Mä ottaisin Arvi Linde. Hän kertoo mulle jokainenta uutiset siellä saa. Mutta Matti, hyvä vasta. Hyvä. Sitten viimeinen kysymys. Eläkkeensaajien keskusliiton kuuluminen merkitsee minulle. Hyvin paljon. Aplodit tällekin, se oli lyhyt. Hyvä, ja siinä oli brosyyri tuossa nyt. Heillä on semmoinen paikka, että mun pitäisi sitten päättää, että onko tämä hyväksytty vai hylätty. Tämä ikään kuin katsastukseen verrattavissa oleva tilaisuus, mä katson tuossa ne refleksiot oli kyllä jäätävä hermonen, ei. Ilmeisesti vähän sen kanssa. Joo, no ei tämä nyt hirveän epäiseltä näitä. Katsotaan vielä, että pari kysymys samaa. Kyllä, hyvä. Siitä pussaa tulee. Kyllä mä heillä olen valmis, että mä olen jo allekirjoitukseni tuohon laittanut. Ja mä haluan toivottaa teidän yhdistykselle paljon onnea tulevaisuuteen. Nostamme sieltä vähän. Luin mä annan käteen sitten. Kiitos, joo. Ja kaikkea hyvää ja terveyttä. Ja aplodit vielä tukkina.